Joo. Ajattelette tässä nää, te ihailette tota... Seinää. Joo. Okei. Okay. Joo. Olisiko flashbangeja kaasua? Tässä oli itse asiassa kaikkea kivaa. Tässä oli ihan himmeen määrä erilaisia. Wow! Kiitos. Eipä kestä. Tosi noin monta henkilöä täällä annaakaan vaikka niillä pyyteissä. Fuck yourself! Okei, painakaa H. Fuck yourself! Get off, scum! Go, fuck yourself! Fuck yourself! Äärimmäisen hypermaskuliinista. Ei painakaa V-tä. Niin joo, tässä on muuten... Ja B. B. Eiku... Ei B, vaan N. Eiku... Joo, N. Yeah! Nice. Siis tässä saa... Hetkinen, tässä saa dual. Dual wielder. Dualit ilmeisesti. Joo. No Sini, onks tää tarpeeksi brutaalia? En mä tykkää brutaaleista. Sä oot nyt sekoittanut mut ja Antsu. Mut tykkääks sä tästä? No siis... Mä oon pienenä kattonut, kun mun serkku pelasi tätä ja... Mut tota... mut en mä ite pelannut tätä silloin. Mä olin vähän pieni. Mä aloitan tän mapin uudestaan. Mikä tässä niinku eroavaista? Tää on vähän graafisesti pikkasen paremman näköinen, tai tolleen niinku... Tässä on aika paljon... No siis, ei se graafisuus, mutta... Tää silleen niinku... Tää on peli, peli on moderni. Ja tässä on ollut kaikkea modernia lisää. HDS. Kuis! Oikeestaan hiiren napista tulee muun muassa rautatähtäimet, ettei se ole tarkemmin. Hyvin saatte joku käy. Joo, F-stä saaton. Sä ei saa kenen. Onks se vähän... Onks se liian kirkas? Se on liian kirkas. Joo. Mä en tunnista porukkaa. Paina, Antsu, paina H-nappia näppäimistöltä. Fuck off, bitch! Fuck yourself! Oh. No, toi auto päin. Vähän toi ampuu niin miten oho, mä tein kuolla. Tää on aika kova reiskittää. Mä luulin, että toi armorihommeli on... Okei, tää ei kuulla joku indikaatio siitä, että... Mulla olisi niinku vielä helaajia niillä, mutta ilmeisesti ei. Tää ei reloadaa mun asetta. R. Ei toi... Ai no nyt vittu toimii! Tulee jo ammuksia. Niin. Oh yes! On tuplapistoolit! Niin on, sä pelasit kaikkia kauppeleja sun. Joo. Oi. Nyt on herra. Nyt jostain tuli kuolematon. Taitaa tuli sinisen pallero. Joo. Joo, se on pois, mut siis tää tämmönen pälke ja muuta mitä tässä on. Niin... Sehän on, tämähän on aiheuttanut monia kymmeniä vuosia ihmisille paha olo. Mites Warframe, Antsu? Ai, mun piti joku ottaa siitä motion pois, niin sitten enää tullut. Mäkin on siitä niinku säätänyt. Ottakaa hei punaiset kortit ja mennään tonne ovesti. Mistä se punainen kortti on? Onks se vaan yhden? Se ei löydy täältä. Ei, sä otin se. Sä joudut päästään meidät sisään. Mä oon täällä ovella, tulkaa vaan tästä. Elikkä täs pelissä voi vaan nyt sattaa. Se on tietysti ihan fiksu.
Hello, mä vähän kävin tappaa. Joo. Hyi saatana, kuka kuoli mun naamalla. Sieltä tuli muuten demoni perässä, että... Get off, scum! Get off! Oh, fuck yourself! Mistä vasemmalta? Pimeästä tunnelista. Jolle ei tietenkään kannata tulla. Joo, täällä on aika välillä. Joo, mä odotan tässä vielä. Hei Sini, mä oon sun takana. Hello. Mä kuiron seinään, ei välttämättä. Mä tuntuu jotain kanssa. Kiva veritahra. Tohtori ja minigun. Joo. Mä tätä hakee itselleni... Vittu saatana ampuu tuolta! Jopa näitä kärpäsiä ihan sanotusti. Joo, tää on tämmönen viehättävä paikka odottaa. Joo. Ajattelette tässä nää, te ihailette tota... Seinää. Seinää. Joo. Okei. Okay. Joo. Kui saatana se valokin on, jos et vitsi pitää sitä. Joo, mä pistän pois. Ollaanko me menossa eteenpäin? Perse! Vitu! Kissi! Jaa, nyt mä oon lukkojen tekemistä. Kuolin ja spammautin alkuun. No me mennään, me loppuun mennään. Joo. Toi olisi ihan hyvä, että noi avaimet säilyy. Mä en tiedä, sen sais varmaan jostain asetuksesta. Juu. Tää oli sitä aikaa, kun palvelinnaistuksia. Suomi! No, Antsu, onks tää tarpeeksi väkivaltainen? Joo, tää vaan sillai... Tässä on asioita, mikä vähän estää tätä nautintoa, mikä vähän Sinilläkin on tossa, niin... Joo. Ja väkivallan puolesta ihan jees. Mä niin mitä mä sanoin, että Antsu tykkää tämmösi. En ollut minä vaan Antsu. Joo. Onks kaikki tässä? On kaikki tässä. Kuka avaa ove? Aivan avot. Onks kaikki valmiit? Joo, avaa ove. Jotain tappaa. Näkymätön tohtori. Vai henti, kumpi se on? Mulla on tämmönen joku kamo. Jaha, pitäisikö taas... Käsongrenaat! Aloin vähän paskaa ja mä tein virheen. Näkymätön henksi riehu. Joo, se riehu, missä sä oot? Henksin kanssa. Teillä kuuluu olla tosiaan. Se oli ehkä liittolainen, kun se oli saman perinne kuin minä. Toistatko sä, tohtori? Ai mitä? Mitä sanoit äsken?
Niin et mä en saa karttaa pois päältä. Paina enter. Ei toimi. Tässä muuten varmaan pystyy tiputtamaan myös. Hei täällä, missä täällä on pateja. Henri, älä vie niitä. No joo. Aha. Eiks ne oo kaikille silleen? Ei, mä varmaan okay. Sain. Nää ei ole yhteisiä. Okei. Okay. Senkin saa asetuksista laitettua. Joo. Kestää. Teillä oli hauskaa. Semmonen pieni ilotulitus. Jopa vakatoo, kun siinä ikkunasta ammutaan sen. Okei, nyt jos laittaa automapin page upin, niin sit on... Se on jossain muuttana. Vitun opet! Joku jäi sieltä toiseen. Avain. Missä teleporttaa takaisin? Mikä opi se on se, mikä takana se on? Tämä? Noin. Joo. Ja nytten toi pitäis saada jotenkin, että tohon tulee silta. Ai niin, tää näin. Joo, ja mä voisin itse tässä vaiheessa mennä vähän makoilemaan. Joo. Jaa, liian rankkaa pelaamista. Tää oli tää no, tämmönen rankka. Ei, tää... Vähän kun tuli se huono olo, niin pitää mennä. Niin kun se ei mene niin, pois. Niin. Niin, se on. Siinähän se on, että se vaan ei mene pois sitten. Alkuperäinenkin kuuppi oli muuten 4 ihmiselle. Joo. Mä oon joskus pelannut koulussa koaksiale kaapelin yhteyden. Oi oi oi. Yeah, go. Ready? Jep. Jup. Ylhäällä porukka. Mulla ei ole ammuksia. Mihin? Okei, mulla oli toinen ase. Joo, hiire rullasta vaihtaa. Mä teen paskaakaan. Mä pääsisin jos... Mä näin niitä. Ei toimi! Miten se tohtori pääsi tonne ylös? Niin joo, tää saattaa olla niitä salareita, mä pääsee vaan kerran. Okei. Okay. Täällä ainakin joku... Eikö niin, tää on tää... Vaikka joo... Tänne. Täällä on sininen ovi, tarvitaan sininen kiipaa.
mä näin siellä myöskin. Niin kokeilkaas, jos on päälle. Valitsette nyrkin aseeksi, siis painatte reloadia. Niin se naksuttelee. Joo. Jaa, eikö sitten tarvitse? Ahaa, lopettiin tohon saman tien. Tohtori tappoi itsensä. En. Mä sä ajattelit siitä mennä sitten. Oh. Mä mietin, että pystyykö tohon niinku sivuun hyppäämään. Rotnäk, ei. Miten te pääsitte sinne, missä te olette? Mekin sä kävelit mun perässä tänne näin, niin... Joo. Me nähdään täällä tuolla, katsot keltainen kortti, mutta me ei vielä tiedetä, miten sinne pääsee. Vittu, hui saatana, hui perse. Hui perkele, vittu saatana, mene pois, jättäkää mut rauhaa! Vittu, kuka saatana sulki se ovea tappoi mut siihen. Mitä ihmettä? Mut gangbangattii. Aha. Mulla ei oo ammuksia. Tohtori vaan vetää edelleen ja mä oon sen, aha. Ah, Atsu on täällä. Joo. Tässä mulle mut tapettiin tohon ovelle. Fuck yourself! Ja ovi meni kiinni, niin mä en päässyt pakoon. Täällä on kortti. Kuka haluaa olla kortin kantaja? Aha, tohtori otti sen jo. Ilmeisesti. Ja kyllä tää on niin läppä pelata siis. 30 vuotta myöhemmin. Ei, tää on kyllä mahtava peli. Oh. Oho, näkymätön. Se oli kamala. Edes tulee. Pinkin näkymätä. Vittu, mä avas väärän oven. Ei niitä oikeeta taidakaan olla. Kaikki on yhtä hyviä vaihtoehtoja. Kaikki on yhtä huoneet. Mitä sä odotit multa? Mä oon tunnetusti se paskaa tähtäin. Vain vääriä vaihtoehtoja. Mikä oli se tuplapistooli? Se oli niinkun... oliko se Z tai X tai C? Joku aina. Se toimii sen pois. Joo, X. Hui vittu saatana. Mä otin keltaisen kiikarin sitten. Joo, täällä on... Siinä on keltainen. Jaha. Väärä. Siitä, nyt oikealle siitä ovesta. Ja sitten siitä vasemmalla. Täällä. Mitäs täällä tehtyssä? Kuolin. Ai vittu, tässä on pinkki näkymätön paskiaine. Onks kaikki nyt siellä? Puuttuuko joku? Tohtori on kuollut. Tohtori on käymässä vesi. Joten mä olen ollut tässä luvassa kaikki saatana. Paska perseeseen. Tää on kirvesmurha tapahtunut. Kuulokkeet pois, niin huomasin, että äänet on ihan järkyttävän kovalla. Joo. Jep. Mm.
perse! Ei se. Sori. Olit sanonut, jos haluat sen. Okei, nyt on avautunut toi edessä oleva juttu. Odotetaan taas, että kaikki on tässä. Tää mihin mä katon tällä hetkellä. Huomatteko te? Joo. Ah, pinkki tulee. Get off, scum! Ja vähän tähtäin pakkaan. Joo, täällä on opi. Joo. Tuli tänne, saatana. Oo, oh, täällä on tällä. Mitä sä taas löysit? Ah, täällä on hirveä kasa näitä. Aa, katos. Okei, me saatiin liittolainen. Ja täällä on joku teleportti. Aa, niin joo. Jos potkaisee niitä seivästettyä tyyppejä, niin ne lähtee mukaan. Joo. Joo. Onks se liittolainen meillä? Joo. Täällä on päätökset. Kuuntelee. Joo, jotain. Jotain radiovirta. Sen lähimmän kuun. Siellä on tehty vähän tekstejä. Avattu portit helvettiin. Niin, tämähän oli uudessakin luvissa se tarina, että sieltä haetaan niinku maalämpöä sieltä helvettiin. Se on kato ilmasta energiaa. Joo, se ei sijoitu pobotti. Punainen ovi löytyy. Ja se tyhjänä satana. Joo. Oliks Doom kolmonenkin? Hetkinen, niin Doom kolmonen. Marsissa. Joo. Sen mä muistan, että se... Mut tää ei oo Marsissa, vaan tää on Hobotissa. Ensimmäinen kenttään sit päästään maahan. Noin. Se menee toinen kuin helvetin. Menee helvetin kautta ja sit päästään. Mitä se on se, mitä on tuota Duke-kaneeria? Se on tän episodi. Ai! Vittu tulee. Löysittekö te kyberdemonit? Täällä. Mä löysin punaisen kortin. Kortti, kun laukas 10 ovea jo. Kunnon väijyt. Keltaisia ovia. Mulla ei oo ammuksia. Me saa get irrot. Vähän sitä verta lentää. Eri hurmetta. Nyt ei näe mitään tyylikkäitä. Täällä löytyy joku kytki. Kuka uskaltaa vetää sitä? Mä vaan kokeilla. Okei. Mitä ei tapahtunut? Jotain tapahtunut. Jos tai jossain muualla. Niin. Niin. Elikkä pohjoiseen päin nyt siitä, tohtori. Mä oon siinä just tän oven takana, missä sä oot. Okei. Okay. Ollaatko valmiita? No, siinä ei kaikki ole vielä sun luona. Tuu vaan tänne. Niin. Otas. Tänne, mistä valoo. Oikeelle. Valomerkki. Oikeelle. Menit ohi. Noi. Okei. Ready. Ja nyt tää. No. Tää on
minimoidaan tää paikka. Vielä väliin tuo passa. Joo. Täällä on punainen. Muassa. Mä oon käy menossa ylöspäin ja pöydän tommonen mitä voi tehdä päälle. Mä kyllä tajuta missä. Voi vittu. Tää heittää kyllä ihan alas. Tää on vähän sokkeloinen. Mut joo, tossa on se, että kun mä oon kuollut kerran, niin sen jälkeen mut alkaa heti loppuun ammukset. Okei. Mä tuun ehkä tän tason, tän jälkeen mä taidan alkaa olla. Tää on ohi tää tehtävä koko eka episode tän jälkeen. Mut joo, tää on vähän niinku just for giggles tää Doomi. Joo, mä vaan tulin siihen tulla, kun mä en ole. Lattialla nyt aseita. Anto. Kyllä sieltä löytyy. Kyllä sieltä todennäköisesti pääsee. Täällä ei pitää matalaa. Kuoliko tohtori? Joo. Joo. Nyt me voidaan ryöstää tätä kaikki aseet. Me nähdään jo toi sininen korttu. Mine. Missäs meidän pitäis tota... Täällä on... Mä otan täällä missä te kuolitte. Täällä on vielä toi sininen kortti, mikä pitäis saada. Paitsi että sinne... Hetkinen, sinne mennään tuolta... sit tarvii... Kautta. Joo, tai punaisen oven kautta. Ottiks Antsu punaisen? Jop. Okei. Tohtori löysi lopun. Joo. Nice. Okei. Mut tää on Doomi 30 vuoden takaa. Tää pilas vielä yksi kenttä. Tää, joo, kyllä mä pelaan teidän. Tää pilas mun sukupolven. No, niin. Niin, joo, muistan sen. Kaikista tuli saatanan palveluja. Niin. Ainakin lehdistön mielestä.
No niin, hän tuli Pokemonin sitäkin tykkäävistä pikkulapsista. Juu. Pokemonit pilas kans nuoriso. Jep. Siellä oli vähän porukkaa. Se oli räjähtävä aloitus. Mennään kaikki yhdessä. Paina vaan. Mä hyppin nyt teitä voisista, palaillaan taas. Okei, kiitos peleistä. Tää on lopputaistelu. Moi, moro. Se oli nopeava. No, nyt mäkin kuolin. No, mä lyhennän näiden elämää, no, ainakin muutamalla sekuntilla. Oo, varoni tuli tänne alas. Mä tapoin. Sitten vielä toinen. Ahaa, toinen tapoin. Oli hieno alakoukku. Se oli hieno. Sitten onko Henri... Onks sä Henri pelannut aika? En oo koskaan. Okei, no sitten sä pääset ensimmäisenä tuonne teleporttiin. Painat sitä nappia. Nyt mennään maahan vai? Ei, tässä on pieni tämmönen välietappi ennen sitä. Joo, ei ihan heti pääse siitä. Oh! What?